Yksi lentopalloilija, jonka liigaura päättyi päättyneeseen kauteen, oli Toni Kankaanpää. 2001 alkanut liigaura päättyi maaliskuiseen iltaan Lumossa. Pumavolleen kasvatti, ehti pelata pääkaupunkiseudun joukkueessa liigaa useita kausia uskollisesti. Lisäksi hän Toni nähtiin Virossa, Puolassa, Itävallassa, Sveitsissä ja Kyproksella ja aina mestarien liigassa asti. Neljään otteeseen Kanki nähtiin myöskin maajoukkueessa 26 maaottelun verran neljän eri päävalmentajan alaisuudessa muuten. Biitsissä Tonille tuli SM-mitaleita sekä maailmankiertojen kokemusta. Lisäksi hän yhteensovitti opiskelua ja pelaamisen sekä uransa loppuvuosina myös työelämässä toimimisen sekä pelaamisen. Tulkaa mukaan seuraavat viisi erää Toni Kankaanpään kanssa. Tervetuloa meidän seuraava osan vieras, tai kotonahan tässä ollaan, että tässä mitään vieraita, kaimani Toni Kankaanpä, morjesta. Moikka, moikka, kiitoksia. Kivat maisemat tuolla Uudellamaalla, näin vaikka tänään just onkin purettu toi teidän karanteeni, kun tätä haastattelua tehdään. Joo, täällä on maisemat ollut ihan nättinä, vähän remontti tuli jo puskeja, ja se on pakko, kun ei pääse Uudeltamaalta ulos, niin pakko ainakin virtuaalisesti yrittää saada itselleen sellaista tunnelmaa, että olisi Lapissa. Joo, mä en edes muista, että Helsingissä näytti tolta, mutta joka tapauksessa. Hei, hienoa saada sut seuraavaksi tunniksi pariksi vieraaksi juttelemaan sun urasta, ja oikeastaan me ollaan lähdetty käänteisesti aina liikkeelle, lähdetään sunkin kanssa 7. päivä maaliskuuta. Lumo ja Vantaa Daksavovolle jäi sun viimeiseksi peliksi. Toki sitä viimeiseksi peliksi Lumossa myöskin mainostettiin, että sä sait edes pikkasen maistaa sitä oikeaa viimeisen pelin tunnelmaa. Joo, kieltämättä se, vaikka ei siinä vaiheessa tiedetty tietenkään, että se olisi niin kuin ihan the viimeinen peli, mutta siihen valmistauduttiin silleen, että kun se oli joka tapauksessa viimeinen peli Lumossa noiden ylioppilaskirjoitusten myötä, niin pääsi vähän valmistautua siihen silleen, että tämä on nyt se viimeinen kerta niin sanotusti. Ja, kyllä päivän aikaa oli melkoisia tunnelmia sekä niinku semmoista iloa että sitten semmoista niinku aika haikeatakin. Et siinä niinku aamutreenin jälkeen, kun mentiin huilaan välissä, niin siinä käytiin kyllä melkoinen myllerrys jo läpi, mutta sitten kun päästiin peliin, niin pääsin ihan hyvään fiilikseen ja tietysti niin kuin mahtavaa lopettaa vielä voittoon peliin, että siitä jäi kyllä mainio maku. Silleen olen kiitollinen, että mieluummin tämä oli ehkä se viimeinen peli, kun se joku tyhjälle hallille pelattu. Jäähän sekin mieleen tietysti, mutta viimeinen vieraspeli olisi ollut sitten Kokkola Rovaniemi tyhjille halleille, mutta ne vielä peruttiin siitä sitten viime metreillä. Niin, ne perustetaan viime metreillä. Sulla oli varmaan jo kassi pakattu tolle kirveeksi. Joo, perjantaina taidettiin saada tietoa, että pelit on peruttu, kun lauantaina on peli. Joo, vielä. Mutta palataan tuohon Lumon tunnelmiin. Lähinnä sä sanoit, että siinä pelien väli, tai treeniä ja pelien väli, se oli sellainen. Oliko se semmoinen niin kuin suurkisatunnelma tavallaan, mitä sulla Müller sisällä, sellainen tärkeän pelin fiilikset, mitä sulla Müller, jotka oli kovin erilaiset kuin sanotaan ihan luvalla sellaisen peruspelin? No totta kai. Ja sitten kun sitä oli niin kuin vähän mainostettu ja hehkutettu siitä viikon mittaan, niin siitä alkoi kerää itsellänsäkin vähän sellaista painetta, että nyt tämä on viimeinen kerta ja nyt on kiva näyttää, että vielä mitä osaa ja mitä pystyy tekemään. Ja tavallaan niin kuin, kyllähän se, niin kuin, se tietyllä tavalla oli tämmöinen yksittäinen arvokisapeli siihen kauteen, voisi sanoa näin. Kova lataus saatiin päällä ja niin kuin sanoin, niin kyllä niin kuin aikamoista myllerrystä oli ja siinä päivän mittaan oli välillä melkein tippolinssissä ja sitten taas päästiin aika semmoiseen siistiin fiilikseen, kun näki niitä tuttuja naamoja hallille tultaessa ja tietysti pelikavereita ja vastustajaa ja että, niin kuin pääsi vielä kerran niin kuin tätä tunnelmaa nauttimaan, mikä siitä tulee. Mikäs se, te voititte sen pelin 3-2 Savoa vastaan, niin kuin tuossa sanoitkin, mikä se fiilis sitten pelin loputtua? Ja jos siitä mennään sitten iltaa eteenpäin, niin miten ne fiilikset siinä? No, siinä oli, pelin jälkeen oli tietysti ihan niin kuin tosi hyvä fiilis. Oli semmoinen niin kuin lämmin hyvä olo. Ja tietysti iloinen siitä, että viides erä vielä kairattiin kotiin. Niin ei siinä oikeastaan niin kuin, tavallaan sitten, kun oletus oli vielä se, että tämä nyt ei ollut se niin kuin kaikkein viimeinen peli. Tämä oli niin kuin ensin viimeinen lumopeli, mutta kyllä se niin kuin tavallaan niin kuin hyvä fiilis jäi sitten lopuviimein. Et sitten se alkoi niin kuin iskemään siinä, kun alkoi pelien jatko
olemaan vaakalaudalla, niin siinä alkoi mietittää tästä uudestaan, että jaa, että siinäkö se sitten oli se ura, että tähän tämä loppuu, mutta eipä siinä. Sain ainakin tämän viimeisen pelin tunnelman tavallaan niin kuin kerättyä sinne. Niin, ehkä tuo oli sitten hyväkin juttu sitten niin kuin kauaskantosti mietittynä, niin että joutunut kokemaan niitä vieraskentällä lopettamisen fiiliksiä. No te olisi mennyt pudotuspeleihin, mutta siis viimeinen pelihän Lumossa tuossa oli joka tapauksessa, tähän on sitten muualla noita pudotuspelejä. Miten toi kauden loppuminen tuossa vaiheessa, koska tehän olitte kuumia ja te olitte nousukiidossa koko ankkalauma siinä vaiheessa. Oliko se entistä niin kuin, no ei ole mihin verrata toisaalta niitä fiiliksiä? Ei. Tietyllä tapaa tuo keväthän oli meiltä aika mainio. Että olisiko ollut nyt sitten, jos meni 9 edellisestä pelistä, tarvittiin voittaa 8 peliä ja verrattuna siihen syksyn taaperukseen, niin meno oli aika erilainen. Et siinä mielessä niin kuin kaivelemahan se jää ilman muuta se, että nyt uskon, että ei varmasti oltaisi pudotuspeliä ykköskierroksella ihan kauhean helpolla päästetty ainakaan vastustajaa. Ja olisi jopa ollut saumat sitten niin kuin hyvällä onnistumisella peräkkäisissä peleissä niin välieriin. Ainakin niin kuin enteet oli siihen, että meidän peli voisi loksahdella vieläkin siitä parempaa huomaansa. Että silleen niin kuin jää kaihdataan, mutta niin kuin toisaalta niin kun tilanteen ymmärtää ja katsotaan, mitä tässä on nyt tapahtunut maailmassa, niin tämä oli ainoa oikea päätös silleen, että me voidaan miettiä pudotuspeleinä sitä meidän kevättä mistä noustiin sitten pudotuspelitaistoon ja pudotuspeleihin asti. Miten sitten koko toi lopettamisajatus, missä vaiheessa sulla se muotoutui ja miten se muotoutui ja kuinka kovana sellaisena striktinä se sulle tuli? No oikeastaan sitä on tässä pallotellut jo niin kuin ajatustasolla, ei niin kuin konkretiatasolla niin kuin muutamia vuosia ja sitten oikeastaan niin kuin mä päätin sen jo siinä vaiheessa, kun lähdettiin tähän kauteen. Siinä vaiheessa, kun mä tein jatkosopimuksen ja sovittiin, että yhden vuoden vielä pelaan, niin siinä vaiheessa mä olin tehnyt päätöksiä, että nyt on aika. Ja se oli pakko mun niin kuin oman käsittelyn kannalta tehdä silloin heti vuoden alussa, koska jos kevät kulkee hyvin tai sitten jos kevät ei kulje yhtään hyvin, niin sitten siinä jää aina semmoista jossit tulee, että no jos nyt vielä yhden vuoden. Nyt se oli selkeä päätös silloin jo syksyllä, että nyt lähdetään ja vedetään viimeiset pääsarjavuodet tähän ja annetaan kaikki sille vuodelle ja sitten sen jälkeen hyväksytään se, että nyt on aika siirtyä muuhun. Oliko tämä, onneksi olkoon susta tullut isä myöskin tässä ihan? Kiitoksia. Liittyykö tämä jollain tavalla tähän, niin kuin tämä ajoittaminen mun mielestä on aika täydellinen ollut tässä? On joo, ja totta kai joo liittyy tähän, että me tietysti saatiin tieto silloin ennen kauden alkua jo, että huhtikuun alussa oli laskettu aika ja se niin kuin sinetöi sen päätöksen, että sitten tietysti haluaa käyttää aikaa lapsen kanssa ja perheen kanssa vähän eri tavalla ja siihen yhtälöön ei välttämättä sovi sitten täysipäiväinen työ ja sitten siihen yhdistettynä niin kuin jokapäiväinen urheilu, voisi sanoa näin. Ja niin kuin semmoinen suunnitelmallinen, kilpailullinen urheilu, niin kuin, jota vedetään tosissaan, niin se yhtälö johtaa auttamatta siihen, että aikaa lapselle jäisi hyvin, hyvin vähän. Sä palaisit 2013 silloin Sveitsistä sitten niin sanotusti pysyvästi Korson vetoon ja Vantaa Ducksiin. Tähän palataan tuossa erässä 3, mutta olitko siitä lähtien töissä jo, vai kuinka monta vuotta sä nyt veit tätä mestaruussarjatason urheiluduua? No mä aloitin siis opinnot uudemman kerran silloin, kun mä tulin takaisin. Mä hain tuonne Metropolialle lukemaan hyvinvointiteknologiaa ja siellä insinööksi. Sitten siinä jossain, olisiko ollut toinen vuosi vai kolmas vuosi, niin aloitin tunti hommissa siinä rinnalla ja sitten se muuttui siitä täyspäivätyöksi. Sitä kautta. Nyt tuli just, taisi tulla 5 vuotta justiinsa tuossa nykyisessä firmassa tai toisessa niistä. Katsotaan sitä myöhemmin myöskin. Mutta viitisen vuotta nyt töissä täyspäiväisesti enemmän tai vähemmän tuossa. Huhuja. Mutta mitäs toi isin elämä nyt sitten? No maukasta on ollut. Että totta kai paljon muutoksia ja opeteltavaa ja tutustumista uuteen kaveriin. Että oikein hyvin on mennyt. Vähän yöunet ehkä ollut vähemmällä kuin silloin, kun yritti levätä ja palautua urheiluun niin sanotusti, mutta
kyllä siihen tottuu ja nautin joka hetkestä. Oletko jo valmis myöntämään, että kuitenkin äiti vähän tiukemmille noin pienen kanssa joutuu isä? No kyllä se joutuu, kyllä se joutuu. Et yritetään tässä sivussa auttaa niin paljon kuin pystyy. Ja, mutta tietyllä tapaa se alkuvaihe varsinkin onhan se niin kuin aika kiinteästi hän on kiinni äidissä. Reilu kuukausi on mennyt siitä, kun pelit loppu. Ja totta kai tämä nyt on kaikkea muuta kuin normaali tilanne elämässä muutenkin. Ja sitten lapsi tuohon päälle ja muuta. Mutta miten sä oot? Oletko itsesi kanssa käsitellyt tämän homman jo valmiiksi tämän uran lopettamisen? No kyllä mä luulen, että se niin kuin isoissa osin, mä veikkaan, että se kyllä iskee takaisin sitten, kun oikeastaan tilanne normalisoituu ja pääsee vähän isommin urheilemaan ja alkaa niin kuin seuraavien kausien suunnittelu tuossa niin kuin muilla niin kuin seuroillakin. Että mä luulen, että siinä tulee vielä toinen aalto siinä, että kun kausi alkaa syksyllä ja sitten paljon ystäviä pelaa edelleenkin täysillä palloa, niin siinä voi olla hetki kaihertaa, mutta sitten taas olen mä niin kuin hyväksynyt tämän tilanteen jo pidemmän aikaa, niin kuin sanoin. Eiköhän se ihan hyvin mene. Nähdäänkö sut noin lumon lauteella jatkossakin? Tai jatkossa? No, eiköhän mua siellä nähdä. Siellä nähdään ne ajoittain. En nyt varmaan ihan jokaista peliä käy katsomassa, mutta pyrin olemaan mukana menossa. Palataan näihin tunnelmista tuossa päätöserässä, mutta päätellään eka erää Tonin kanssa tähän ja tokassa erässä sitten lähdetään juttelemaan sun junnuvuosista. Selvä, kiitos. Toinen erä, junnuvuodet. Toni, Pumavolleen kasvatti niin sanotusti paljasalkainen stadilla, niin te olette Seppäsen Niken kanssa varmaankin ne viimeiset, et viimeiset toivottavasti, vaan viimeisimmät huippulentopalloilijat, miehet, helsinkiläiset. Miten kaikki alkoi? No oikeastaan lentopallon kanssa niin isä pelasi lentopalloa. Harrasteli silloin jo, kun mä olin pikkupoika, ja mä taisin mennä salille ensimmäisiä kertoja silloin joskus, jos mä olin 5 vai 6. Jotain tätä luokkaa ja isän harjoituksiin ja sinne vähän koskee palloa ja sitten aika nopeasti innostuin siinä niin kuin pallottelemaan isompien tai isän pelikavereiden kanssa ja isän kanssa siellä hallilla ja kuuleman mukaan siellä on käynyt jotain vähän onnettomuuksiakin matkan varrella, että pallottelin jonkun isän joukkuekaverin kanssa niin kuin pallottelin ihan normaalisti ja sitten ilmeisesti sitten oltiin vähän reippaammin palloteltu silleen, että sormi murtui matkan varrella, mutta siitä joka tapauksessa innostuneena, niin sitten Pumalla oli kaikkien nuorimpia junnujen harjoitukset tuossa Puistolan kirkolla, ja sinne sitten vanhemmat vei mut mukaan, ja alussa varmaan aika semmoista leikin varrella tekemistähän se on ollutkin, ja siitä oikeastaan sitten samalla tiellä ollaan. Onko sieltä ajoilta ketään semmoisia, jotka on sitten pelannut lentistä myöhemmin? No, onkohan ihan sieltä asti, en ole ihan varma. Vähän hämärää se alle kouluikäisen. Mä tarkistin, että 36 vuotta ikäinen, niin mä annan anteeksi niin tässä vaiheessa noin 30 niin vuoden takaiset asiat. No, jos mietin, että ketähän kaikkea siellä on ollut, mutta kyllä sitten niin kuin siitä pikkuhiljaa joukkuekaveri, tai tavallaan kun kasvettiin Pumassa, niin on joukkuessa ollut pelaajia, jotka on pelannut ihan liikaakin. Että Nieppola Olli muun muassa, joka tuli mukaan sitten. Sitten olisiko me oltu C-junnuja, niin siitä asti ollaan oltu niin kuin tekemisissä ja kavereita. Hän sitten pelasi Korsossa meidän kanssa liikaa ja voitti pronssiakin. Sä oot kuitenkin niin kuin pumalainen ollut sun juniorivuoden. Joo, Pumassa ollaan oltu. Oltaisiko me joku semmoinen muistikuva, me oltaisiin ehkä vuosi käyty Vanlessa, olisiko liittynyt jotenkin, että oliko oma ikäisiä sitten huonosti tai jotenkin niin kuin poikajunioreita, että oli Vanlessa käytiin 1 vuosi, mutta pääosin Pumassa ja aina sinne niin kuin, voisi sanoa A-poikin asti. Mitäs menestys junnuvuosina ja mitä no, päällimmäisenä mielessä? No meillä oli hyvä porukka. Meillä oli oman ikäisiä hyviä junnuja ja sitten oli vuotta vanhempia ja vielä niin kuin 2 vuottakin vanhempia muutamia ihan hyviä pelimiehiä silloin, niin me pärjättiin ihan hyvin. Et C-poista ensimmäinen C-poikin vuotta vanhempien kanssa ollut lopputurnausta olisi päätty pronssiin. Sitten voitettiin B-poikien kultaa pari kertaa ja
C-pois tarvittiin voittaa kerran kultaa ja Overcampikin tarvittiin voittaa ainakin kerran. Että tota, ja sitten tietysti tämä Ollin mainitsema vuosi, kun pelattiin Nummelassa Vihdissä, niin tota, oli 82 syntyneenä turnaus taisi olla silloin, niin silloin tosiaan finaalissa hävittiin 3-2 Ollille. Olli oli silloin aika oli jo siinä vaiheessa aika kova pelimies siellä. Hyviä muistoja noilta vuosilta. Mutta siellä oikeastaan niin kun meillä oli aika tiivis junnuporukka. Me oltiin samalla porukalla hyvinkin pitkälti siitä C-junnuista aina sinne niin kun aikuisikään asti. Ja sieltä on jäänyt niin kun erittäin hyviä ystäviä, joiden kanssa on edelleenkin tekemisissä. Niin kun, jos se nyt niin kun päivittäin, niin melkein viikoittain ainakin. Kukas teitä sitten veti? Ketä sä muistat sieltä alkujunnuvuosilta ja ketä sä sitten muistat noilta pumavuosilta tuosta C-poista eteenpäin? No, isä oli tietysti lentopalloilija. Niin. Niin. Isä oli tietysti pitkään mukana niin kuin, ainakin joukkueen johtajana ja sitten myöhemmin myös valmentajana. Sitten meillä oli Loikkasen Arto taisi olla valmentajana silloin joskus D-vuosina ja sitten C-poissa meillä tuli tota, hetkinen. Silloin vielä nuorempina vuosina niin taisi olla Peter Vahtro taisi olla sen niin kuin muutaman vuoden vanhempien niin kuin joukkueen valmentaja, jonka harjoituksessa kävin silloin myöskin aktiivisesti. Ja sitten C-poista muistaakseni Nieppolan Ollin isä, nyttemmin edesmennyt Arto Nieppola, oli silloin meidän valmentajana monta vuotta. Ja hän veti meillä aika hyvin monipuolisesti kaikkea harjoittelua. Hän oli itsellä sekä lentopallo- että voimistelutaustaa, niin me vedettiin aika usein sitten telinen voimisteluukin puheisharjoittelulla siellä lentopallon mukana. Okay. Oli kyllä hyviä vuosia. Toi vähän erilaista kuin tänä päivänä. Joo. Mutta mä koen, että se on arvokasta, että tulee vähän monipuolista liikkumista siinä vaiheessa, varsinkin kun vielä opetellaan motorisia taitoja ja niitä niin kuin tietysti tukilihaksia olisi pitänyt silloinkin, tehtiin paljon, mutta olisi varmaan pitänyt vieläkin enemmän tehdä. Että niillä hyvällä työllä siellä junnuvuosissa voidaan jo välttää aika monta semmoista niin sanottua turhaa loukkaantumista. Tapaturmille on vaikea tehdä mitään, mutta semmoisille rasitusperäisille ja muille niin kuin tämmöisille vammoille, jotka niistä johtuu, niin aina pystyy tekemään jotain. Puhutaan tuosta sun kropasta kohta, mutta toi Peter Vahtra sen verran ihmisille, jotka ei tiedä, kuka Peter Vahtra on, niin virolaisen lentopallon, naislentopallon etenkin, virolaisen naislentopallon se tota, suuri tiennäyttäjä, tien raivaaja etenkin, oli sitten Suomen naistenkin maajoukkojen päävalmentajana jossain vaiheessa, edelleen valmentaa toki tota, noita tyttöjä talossa. Se niin, mutta hei, palataan tuohon, kun sä rupesit puhumaan tuosta kropan huoltamista ja muista. Miten sua on vuodet kohdelleet? Miten sun kroppa on kaiken tämän kestänyt ja miten sä oot tehnyt töitä sen eteen? No siis tietysti niin kuin paljon on kaikenlaista ollut. Totta kai aika harva meistä on säilynyt ihan niin, että saisi vaan rallatella. Mutta silleen pitää olla tyytyväinen, että ei niin kuin yhtään leikkausta ole tarvinnut tehdä missään vaiheessa. Ja silleen on niin kuin tosi isoilta haavereilta on säilynyt. Se on niin kuin pakko olla kiitollinen siitä, mutta sitten niin kuin on paljon vammoja, joita on joutunut huoltamaan ja on saanut ja joutunut tehdä monien hyvien fysioterapeuttien kanssa työtä sen eteen, että kroppa pysyisi kunnossa. Että muutamia semmoisia hankalia loukkaantumisia on ollut silleen niin kuin vuosien varrella, johon ei oikein niin kuin heti löytynyt ratkaisua ja sitten sen kanssa joutui pidempään tappelemaan esimerkiksi lonkkavaivan kanssa silloin Innsbruckin vuonna ja alkoi jo silloin Puolan vuonna jonkun verran esti harjoittelua ja sitten joutui aika muutama mestariliigapelikin aika kylmiltään, kun ei ollut pystynyt harjoittelemaan ja koko vuosi sen kanssa tapeltiin ja mitään ei oikein löytynyt ja sitten palasin Suomeen ja sitten täällä uudemman kerran lääkäriin ja tota fysioterapeutille ja sitten alko homma selviämään. Eli silloinkin kyse oli tota, ihan puhtaasti siitä, että mun niin kuin, takaketju, eli pakaralihas ei aktivoitunut oikeassa vaiheessa, jolloin se lonka-asento jäi jatkuvasti vääräksi. Niin sitten se aiheutti semmoista kipua tuonne niin kuin reiden sivulle ja lonkasivulle, että sitten niin kuin, voimantuotto oli tosi vaikeaa kokonaisuudessa. Mutta onhan toi harvinaisuus sinänsä, että sinua on leikattu kertaakaan noin pitkällä uralla. On kyllä. Pakko sanoa, hirveä munkki käynyt. En oikein muuta selitystä voi keksiä. Jotain sen eteenkin. Olit sä, millainen tota, noin itse kunnossa pitäjä sä oot ollut vuosilta? No kyllä, niin kuin varsinkin noina vuosina, kun on ollut pelannut ulkomailla, ja sitten riippuen vähän siitä, että onko ollut maajoukkueen ryhmässä mukana, niin silloin varsinkin kun ei ole, niin kyllähän kesällä harjoittelu on
monissa pätkissä aika omatoimista ja on joutunut niin kuin sekä huoltamaan että treenaamaan omaehtoisesti. Ja samalla lailla tietysti niin kuin ulkomailla pelatessa, niin totta kai valmennus on auttanut ja tukenut siinä, mutta on paljon joutunut tekemään myös hommia sen eteen, että pysyy paikat parempana niin kuin sen perinteisen harjoittelun rinnalla ikään kuin. Että tavallaan niin kuin siinäkin kyllä pakko sanoa, että nuorempana tietysti vähemmän osasi niitä juttuja ja osasi huomioida niitä, ja sitten kun on ehkä vuosia tullut mittariin vähän, niin on joutunut ihan eri tavalla alkaa miettiä sitä niin kuin huoltamista sekä niin kuin treenien jälkeen kotosalla että myös siinä niin kuin harjoittelun yhteydessä. Kuinka itse oppinut sä oot? Kuinka hyvin sä opit nuo hommat, vai pitääkö sulla olla aina joku, joka kertoo, että miten hommat tehdään? No kyllä mä sille aika niin kuin kuuntelen kyllä, kun joku oikeasti tulee kertomaan, että miten hommat tehdään, ja niiden tavallaan oppia hyväksikäyttöön, mutta kyllä mä sitten olen aika niin kuin, varsinkin ammattilaisvuosina aika aktiivinen siinä, että aina kun mä oon nähnyt jotain, löytänyt jotain uusia siistejä oheisharjoitteita, niin mä oon niitä sitten vienyt aktiivisesti tuonne harjoituksiin, ja siellä on mun joukkuekaveritkin joutunut niistä kärsimään silloin. Limberin Jokke laittoi mut aina vetämään kaikkea uusia liikkeitä niin kuin lämmittelyyn, ja jätkät joutui sitten kaiken maailman asentoihin vääntäytymään siellä. Silleen on ollut kiinnostunut aina näistä asioista vähintäänkin. Miten sä näet ton kehityksen näiden vuosien aikana, jos verrataan siihen, vaikka kun sä tulit liigaan kontra nyt, kun viimeinen liigakausi oli, niin kuinka paljon toi on mennyt eteenpäin? Onko se mennyt enemmän eteenpäin kuin itse pelaaminenkin? No kyllä se on mennyt eteenpäin tietysti siinä, että niin kuin vähemmän ollaan pelattu fudista ja säbää lämmittelyksi ehkä siinä ekoina vuosina, mutta toisaalta niin kuin silloin joukkueen ikärakennekin oli hieman tai niin kuin toisenlainen, että olin ihan nöysipoika, kun Korsoon tuli, ja sitten muut pelaajat oli vähän sieltä kokeneempaa sorttia, niin he pääsi vaikuttaa aika vahvasti siihen, että miten lämmitellään muun muassa. Mutta oli silloinkin niin kuin määrätietoisesti mietittiin niitä asioita ja tehtiin niin kuin kyllä niin kuin oheisharjoittelua yhtä lailla. Mutta on se niin kuin muuttunut semmoiseksi suunnitelmallisemmaksi. Ja ehkä joukkueella herkemmin on sitten fysioterapeutti ja muita niin kuin mukana siinä tukemassa sitä harjoittelua, että ei enää niin kuin välttämättä ei ole enää uskolla sellainen koulukunta, että päävalmentajan tarvitsisi tietää kaikki asiat, vaan sitten siinä on niin kuin muita osaajia rinnalla, jotka sitten fokusoi siihen asiaan, mikä heillä on niin kuin oman osaamisen huippu. Hyvä. Tähän me lopetellaan kakkoserään ja kolmoserään sitten mennään näistä tunnelmista tavallaan, eli junnuvuodet on takana ja sitten lähdetään miesten kanssa reissuun.